suvun perinne vähän velevootti, että minähän olen Häireen Mairossa Santtamen opin, että me teimme itse leluja. Muut lapset siihen aikaan teki kävystä. Me teimme sitten pläkkipellistä. Tein yli 100 vuotta vanhoilla käsityökoneilla täällä verstaassa. Ja nautin siitä edelleen. Mä oon vähän se luontoinen, että tykkää tehdä omia valintoja. Ja tämä on sellaista kisailua koko ajan. Että me sanomme kannerimpsuksi, niin jos se on milliä pidempi, niin se ei enää sovi tänne ollenkaan. Perinteellä ja tinkimättömyydellä. Juhlamokka. Tietysti Pauligin.